Hei, hampaaton lästi on tässä nyt aamu zumbilla ja zumbin kanssa olisi tarkoitus maistaa Malivan lemon puhuvea. Ja nämä on ilmeisesti vain jotain sitruuna keksejä tai lemon väliin. Sieltä auki ja tämmöinen keksi siellä. Tämä on muuten vahva sitruunatuoksu. No, niin maitellaan. Mukavasti kahvi pehmittää keksiä tuossa. Hyvin vahva kyllä toi sitruna maku tuossa. Okei, herkullista. Oli ihan yllättävän hyvä keksi näin aamukahvin kanssa. No, voisin tälle antaa 4/5. Sen verran mukava hedelmäinen maku. Noin. Mutta jotta ruoka ei olisi liian hirveellistä, niin otetaan pieni red orangi. Oikein hyvät lauantai huomenet kaikille. Joo, morjes.